No hei Taneli ystäväiseni, mitä kuuluu? Ei mitään, kummempaa. Ei kuulu mitään. Ei oikein. Ok. No hei, kuitenkin takaisin taas toimistolla ihanan kesätauon jälkeen. Mitä teit kesälomalla? Viihdyin koneen tai koneesta irti oikeastaan aika paljon. Ja vähän siinä Suomea kierrettiin ja kotona sitten suurimman osan ajasta toki tänä aikana, mutta ei oikein mitään siis sen kummempaa, että käytiin vähän pelaa lentopalloa salavalleissa ja näin päin pois. Ok, nyt oot kuitenkin taas jätkien kanssa toimistolla, tuntuuko hyvältä olla takas sorvi ääressä? Joo, nyt päästiin tästä viikosta aloitettiin just treenaa ja meinettiin, että aloitetaan nyt sitten suoraan bootcampilla. Tästä näin niin pääsee sitten kunnolla töihin. Joo. No teillä on nyt jemi taas takaisin kokoonpanossa, kun kerkis pari kuukautta tuossa ottamaan huilia, niin mikä oli se syy, minkä takia jemi tarvii penkittää ja miksi jemi on täällä taas takaisin? Siinä vaiheessa, kun meillä alkoi mennä tulokset aika siis ailahteleviksi, että saatettiin niin kuin pärjätä tosi hyvinkin vastaan ja näyttää niin kuin oma taso jopa huonompia vastaan ja sitten yhtäkkiä hävittiin niin kuin selkeästi meitä huonommille, niin alkoi tulla semmoisia vähän fiiliksiä, että täytyy ehkä tehdä jotain ja mistä selkeästi huomasi, että oli niin kuin paineita tuossa joka paikassa, että tulee niin kuin somesta painetta sun muuta ja sitten itse miettii koko ajan, että onko tehnyt riittävästi juttuja ja mitä kaikkea muuta. Ja sitten mietittiin, että annetaan kaveri hetken aikaa rauhoittua ja sitten saadaan muutenkin vähän raikas tuulannus tuohon CS-rosteriin, vaikka nyt ei hirveän raikasta ole, jos meikäläinen hyppää sinne, mutta kuitenkin, että saa vähän niin kuin rauhoittua, että voi laittaa vaikka sitten meikäläisen piikki, joka häviää. Voitosta ei tarvitse laittaa meikäläisen piikkiin, mutta kuitenkin näin päin, että saatiin vähän kaveri aikaa rauhoittua, on kuitenkin sen verran kokematon näissä piireissä, että aika nopeasti nousi tuossa niin kuin semmoiselle tasolle, mistä ei niin kuin ihan heti ollut varmaan niin kuin miettinyt, että nousee tuonne top 15 taistelee. Halusitte kuitenkin jemin selkeästi takaisin sitten? Kyllä me mietittiin, niin kuin, että mikä on se, millä me jatketaan ja pohdittiin myös eri vaihtoehtoja totta kai. Mutta aika nopeasti kuitenkin päädyttiin siihen, että ei Suomessakaan ole hirveästi vaihtoehtoja. Ja tiedettiin kuitenkin jemin potentiaalia ja mietittiin, että on annettu kaverille niin vähän aikaa vasta tuohon noin. Että haluttiin antaa kyllä niin kuin seuraava chanssi, että ei ollut sellainen, että suoraan pois. Totta kai me mietittiin myös muita. Oli vähän Suomessakaan ei hirveästi niin kuin pelaajamateriaalia ole, niin päädyttiin tähän ratkaisuun ja mun mielestä tämä oli niin kuin ihan oikea ratkaisu. Joo. Jemi sanoi, että on pikkasen laittanut harjoittelua uusiksi, että pelaa ehkä hieman eri tavalla sit vapaa-ajalla, niin onko se sellainen asia, mikä on tavallaan sun ohjauksen alla vai onko se pelaajista itsestään kiinni, että miten ne treenaa silloin, kun joukkue ei pelaa yhdessä? Osittain joo, että kyllähän tulee aina puhe, että jos pitää vaikka holdaa vaikka jotain paikkaa mapissa, että voi katsoa vaikka tän ja tän pelaajan demoja, että mitä se tekee siellä, että mitä se tekee oikein, että se niinku toimii siellä. Mutta suurimman osa ajasta kyllä niinku, se on ihan itseohjautuvaa tekemistä kyllä jätkillä. Joo, ok. No miten sun itse raikas tuulahdus tosiaan rosteriin? Pääsit muutaman ottelun pelaamaan joukkueen kanssa. Miltä tuntui palata takaisin kansainväliselle kilpakentille? Oli ihan hauskaa kyllä niinku, tavallaan. Huomasi, että aika on ehkä vienyt sen terävimmän kärjen, mutta oli se ihan sellainen hauska päästä kilpailemaan, että on se kuitenkin se kilpailu vietti sen verran korkea, että teki ihan hyvää päästä tuohon niin jätkien kanssa pelaamaan. Ja ei se nyt, siis olisi voinut mennä huonomminkin kyllä omalta osalta, mutta ihan käytin kyllä tuntejakin sit siihen niin omallakin ajalla, että pystyn tekemään niin oman osani ainakin siihen sitten. Joo. Teillä ei kuitenkaan ollut sitten managementti sitä mieltä, että sä jatkat nyt tässä joukkueessa. No sanotaan, että kaikki vaihtoehtoja kyllä pohdittiin, mutta kyllä me päätettiin, että Jemi kannattaa tuohon ottaa ja mä jatkan niin kuin siinä valmentajan roolissa. Valmentajia ei sitten Suomessa ihan hirveästi ole kuitenkaan, että jos voi miettiä, että ketä tähän niin kuin ottaisi sitten meikäläisen tilalle, niin on sekin vähän ehkä musta aukko Suomessa, että ketä siihen saisi. Mut voit myöntää, että poltteli kuitenkin pikkasen. No voin myöntää joo. Okei. Okay.